Moi, tässä on Tea Hiilosta ja mä katson Staraa. Moro, me ollaan XL5. Sä katsot Staraa. Ei mitään. Miso. Yeah. Stara videopodcasti tällä kertaa viettämässä Tampereen Tabussa DJ Winter Meetingia, eli tällaista DJ-tapahtumaa. Meillä on tähtiesiintyjänä tänään Tea Hiilosta. Moro! Moro! Mitä sulle kuuluu? Hyvä, kiitos. Tuossa just tultiin Helsingistä, ajeltiin tänne Tampereelle. Aika melkoinen keli siellä. Ja olin Kouvolassa keikalla tuossa perjantaina. Siellä oli ihan mahtava meininki. Mä otin koko yleisön lavalle ja me bailattiin. Yleisö lavalle, siis kaikki sinne messiin. Kaikki, ketkä vaan uskalsi tulla ja halusi tulla, niin tuli mukaan. Et se oli täynnä kyllä. No niin. Mitäs tämän megalomaanisen jättihitin jälkeen on tapahtunut sun elämässä ja musiikissa? No, hitin jälkeen niin tein aika paljon keikkoja tuossa viime syksynä. Mutta sit mä oon myös opiskellut tosi paljon, että mä jätin opinnäytetyön tuossa ennen joulua ja nyt mä teen mun opinnäytetyön syventävää vaihetta, jotta musta tulee myös terveydenhoitaja, eli mä saan sen kaksoistutkinnon sairaanhoitaja terveydenhoitaja nyt keväällä. Eli mä oon opiskellut aika paljon ja sen puolesta sitten tässä alkuvuodesta en ole hirveästi keikkoja tehnyt, että muutama on käynyt kylläkin tekemässä ja sitten uutta levyä on alkanut duunailemaan, eli no niin. Sinkkua varmaan kesäksi laitetaan tulemaan ja ihan hyvältä vaikuttaa, että koulu on tosi paljon vienyt sillä aikaa musiikkipuolelta. Ja sitten TV-töitähän mä oon tässä koko vuoden taas tehnyt. Ja junioria. Junioria, kidstoppi, että nehän on ihan best. Mitä se ero esimerkiksi, kun sä oot keikalla ja ihmiset on vaikka, voi sanoa, aika jurissa ja ne on kuitenkin aika juniorin tasolla näin niin kuin henkisesti, kun ne on pääjäässä siellä pyörii. Ja mitä sitten, kun juontaa tästä lastenohjelmaa, niin eikö se ole vähän samanlaista kaitsemista? No en mä tiedä, onko se niin samanlaista, että en mä ainakaan siellä baarissa ottaisi jengiä sinne lavalle. Et se ero ainakin tulee tähän, että mutta ei, kyllä on tosi fiksusti jengi kuitenkin olla baarikeikoillakin. Mutta kyllä ne eroo sitten nuorten keikoista sitten kuitenkin, että kaikki muistaa sun jättihitin Tytöt tykkää. Ja sitten tuli tuossa jouluna tuli vähän tällainen erikoisempi jouluversio. Kerro vähän sen tarinasta. Joo, Tontu tykkää oli sitten jouluversio, kun ajateltiin, että kesäbiisistä voisi tehdä talvibiisinkin, niin vaihdettiin sitten vain, että Tontu tykkää tytöistä ja pojista. Ja kaikkihan ne jouluna esittää, että mä oon tosi kiltti, paljon lahjoja. Joo. Niin ajateltiin tätä ideaa siinä ja se oli tämmöinen hauska rallatus, niin kuin tämä Tytöt tykkääkin, mikä vaan tehtiin siitä, että pilke silmäkulmassa pysyi edelleen. Niin, ja se tulee pysyä ensi levylläkin, että sehän ei kato mihinkään. Sun musalinja on tällaista, voisi sanoa, aika kevyttä diskopopitusta, niin mitäs jatkossa sitten, pysykö linja vai mennäänkö johonkin suuntaan uudella levyllä? No, kyllä mä haluan sillä niin sanotusti kasvaa, että vähän aikuisempaa. Mä oon kuitenkin jo 25 ja kohta 26, että ikääkin tullut tässä vuosi siitä viime levystä, että mutta et, eihän siitä omasta persoonasta hävii ikinä mihinkään se pieni semmoinen leikkimielisyys, että mä oon tällainen.